Karjalan kielellä kirjoittajien joukko suurilla askelilla on harpannut anuksalainen inehminen Valentina Mikhailovna Kondratjeva. Hänen kirjoituksia oli painettu omamoa lehteä, eri toisiin lehtiin ja kniikoihin. Valentina Mikhailovna, me tulimme tälle pitkään matkalla tiijusta, kuinka voisi puuttua kirjoittajaksi? Pitää yli näin jää suvaa ja omaa kieltä, omaa muodu, omaa rahvastua. Ja sitten tahtoo kirjoittua, kuin elettiin ennen rahvasta, kuin nykyään eletään rahvasta. Himoitti ainoa paista omalla armahal karjalan kielellä. Ja minulla oli yli nabei, kun se rupeaa kadumaan, kun meille ei annettu paista välillä karjalan kielellä. I navena vie sentä himoitti kirjuttua, kun mitä tahto jääs karjalan kielellä kirjutustu, da kui eletti rahvas enne, mitto se oli hyvä rahvas, minä suvaitsen hierun elostu kirjuttua, i mitto se oli rahvas hierus kui eletti, mut sentä himoitta kirjuttua. Erähä jema tuli eloksespäi, a erähä ihan minä itse piespäi otan sie, mitä duumaitsen, i kirjutan. Kirjoitan toitsi, kenen tahto elostu, kun minä kirjoitin muoman elostu, poluudittu syväin. Sitä oli poluudittu syväin, oli ylen jygeen kirjoittua. Sen takia, kun se on minun muoman elostu, jygiedy elostu, oli sillä aikaa kaikilla rahvahalla korja. Se oli tiettäväinen. No hänellä oli ylen korja. Minä mietin, että oli ylen korja elostu. Siitä verenpaino nousi yhteen kerran kirjoittajasta. Jygei oli aloittajalla kirjoittajalla, opastoi kirjoittamaan latinan kirjaimilla. Kirjoittua minä en hän maltanut. Minä karjalaksi maltoin paista, enkö tiedänyt bukvasi, enkö tiedänyt kuin kirjoittua. Siitä otin averin, itse opastuin bukvaset averis, kirjoitin joka bukvasen, a rinnalla kirjoitin mittuinen se on bukvan iäni. Ja sitten minua rupeen kirjoittamaan, minä tiedän minun orfografiin ja rambua. No vähäsin ainoa opastun. Katson, aha, jo luven lehteen tämän oman mua lehteen, agiassa, jo katson, kuin toiset kirjoitetaan. Ja opastun hiljakasi. Nykyään venäksi rupeen kirjoittamaan, että karjalaisilla bukvilla kirjoittaa venäksi. Ja minun harja voi kirjoittaa karjalaksi enemmän. Miku venäjäksi? I niin kuin jo käsi kiendu jo kirjoitan karjalaiset bukvat. Minä ensimmäiset omat pajoset annoin oma hora, Karjalan koivu, meidän Anuksen rahallisen hora. I Kolja Ryskin kirjoitti meidän säveldäi melodien pajo, minun ukko. Se oli minun ensimmäinen kirjoitus ja ensimmäinen etse, pajo. Nykyään meidän horas on pajo Anuksen linnu. Minun sanoin, a Kolja Ryskin Sergio Säveldi muusikan. Kirjoitani runoloi ja kertomuksi. Ensimmäinen minulla piesi ilma Akkoin päivy. Se on shutkakas kertomus, ei ole moinen pitky. Sitten on shutka, minä suvaitsen, mitä tahto veseliä kirjoittua, kun Risti kanssa, kun lukisi vähän se muhisis, kun hänellä nousi silloin. Sitten on töntsö, se on kummakas, da ni putsi, ni pätsi eräs. Sitten on kirjoitettu kaksi pedäjiä. Minä suvaitsen kirjoittua talvella. Pimiä tehtävät ja suvaitsen kirjoittua. Minä en voi siellä kirjastossa kirjoittua. Minun pitää oma perti, oma stola ja kirjoittua. Koiski seinät autetaan? Koiski seinät autetaan. Minulla on vielä kertomus kirjoitettu shutkakas. Minä sen jo oma mua vein lehteen. Se on nimi sille on Oma Japoni. Se on hieno, minä kirjoitan kahto miestä, jolla meillä on ripuskalas sieksen hieno. Nyt ei ole sitä, että sieksi sedoksa, a sieksen, sen sieksen agiainen on toisella puolella sieksen jogia. Ja sen pitää puuttua kuin Japonia hronu. Sitä ruvettiin kirjoittamaan japoniaksi. Minä sitä kirjoitin vielä shutkakahamoisen kertomuksen. Puhuksuko teille lukijat sanotaan homoa vielä teidän kirjoituksissa? A sanotaan, erähät tuttavat takaa lukietaan ja kiitetään, niin sanotaan. Moitini kenen? Ei, en kuulu. Toinen asia hiljaa kasi moititaan, minulle ei sanota. Suudu Rodo Anuksen linnan kirjoittajien kiel pietää kirjastos. Sen kansallisen osaston johtaja Galina Mikhailovna Fedulova. Puoksuhmiri käy kaikki kirjoittajat, ket opitti homoa osua literatuuru kilvas. Бренда Ивана Немежески у вас, Вера Ларионова, Нина Иванова, Валентина Михайловна Кондратьева,
Вот Николай Петрович Зайцев, Екатерина Федоровна Борисова, кайкин, кет киртета, кет опита, хюя айнос поксух кевэ милитэнне. Конзуго, мидэ кюзэте, не вондуа, конзуго тэтах, санакирят, виттумат, авуксэ. Мидэ воймо, не вондуа, озу там книга жи, кутам атопастэтах, кирюттуа, ой гести. Валентина Михайловна опастау, нуарежуа, куненне леттих. Kendä mieli nuorisen sinne päin. Töntsöi, hänen kertomus töntsöi. Hän ei muka kirjoittanut vai missä, miksi se, mitä siellä asuttaa. Hän ei sanonut, missä on töntsöi, missä häntä asutti, kuinka kagroa livotetti. Hänellä on kaikki kirjoitettu. Miellyttävät heidän kaikki nämä kertomukset. Valentina Mihalainen ei kirjoittaa yksi kertomuksia. Hänellä on äijupajua, runua. Runot on lapsille kirjoitettu, ylentsomat. Annoksen pajo hora pajattaa hänen pajolloi, äijii hänen pajolloi. Minulla on yllen hyvä mieli, kun meidän rahvas ryvettiin kirjoittamaan omalla kielellä. Se on se, kun rahvas ei vain paista hyvää mieli tehdä, ajatella kai omat mielet liiviksi karjalaksi. Kielen chomu tuota kallehuttu asuttuu omistavaksi Valentina Mihailovnakin. Hän on kasvanut perheessä, kun paistii kolmella kielellä. Yhteenlehava yksi niissä hänellä on lähin ja kallehin. Se on itse rointu kieli, ihan kuin meille paistii hierus, kuin meille paistii perhees. Me pakisimme perheesi segai, sen takia kun mama on muamo buobo minun Anna Ivanovna, hän oli ingerläinen, hän pakisi istin suomeksi. Tjoutat, Sonja Tjoutat ja Maikki, hän paistii sejo suomeksi. Perheessä minä omassa vot, tuotta muamoda minä lapset, minä pakisimme karjalaksi. Hän on ylen choma kieli. Hän on ylen on chomat pajot. Vot minä pajataan äijy pajo horas. Hän on ylen chomat pajot. I pagin, pagin, se jo on gu pajo. Vot toč pagižet gu pajatat. Muga vet. No, muga on. Choma on kieli. Kui voi saattaa teidän mielestä karjalan kielen säilyttämisessä, karjalan kielen eteen kehittämisessä? Kavot se ainoa, hän sanotaan, että statusi annetaan kielellä. Vot, mitä liene se ei niin kunne päin liiku, se ei anneta statusi kielellä. Statusi annetaan, aga sit enemmän, toina annetaan enemmän jengua. Da sit vois, kui tahto, enemmän painua, vot, mitä kirjoitustu rahvassa kirjoitetaan. Kniigastu, stopo, rodies enemmän lukimistu. Da ei opasta, että lapsien opasta, että se jo hän pitää jengua. Olis ylen hyvä, kun paistas perhees. Hoit yksi risti kanssa perhees ollut Karjalan maltas paista, tai hänenkin paistas perhees lapset ja vunukat. Kolasi opastu tada päivä kodiloissa rähis opastu tada Karjalan kieleksi paista. No se olis kun lapsi kuulis kun kielen senkin koisikin vie lisäksi. Sitten se olis ylen hyvä. No opastu saiko ylen vähän? Skolaskin chuastu nedelis? Da, chuastu nedelis, se on ylen vähän. Lapsi opastu chuastu nedelis. Toisella nedelillä hän jos voi unohtua sen, mitä opasti chuastus. Työ voisitte, kun se ristikä saa vastaavuutta sanoa, että pakisemme niin ei kaikin pakisemme venäjän kieli. Aha. Voitteko ellendiä, tämä ristikä on karjalainen? Voin ellendiä. Voin ellendiä, hän yksi, ollaan kun ristikä on karjalainen, hän jäävi oman kielen hoit kui paistes. Kuljen yksi kaivot näet, että tämä on karjalainen. Onko tämä hieruspää ristikansu, onko vai tämä linnalainen ristikansu. Yksi kaivot näet, että karjalainen on. Ristikansan osa tai elaiku ei jää riippuu siitä, mitä on hänellä annettu perheessä jo lapsuusaijas. Lapsuusaijas minun liedi konieksi ensimmäiseksi mieleen oma kodivot puseliime myö. Minulla on runo kirjoitettu armas kodoilu. Omat vanhemmat tuottoda muamo. Tuotto minulla oli se jo uchastniekku voinan, invalidu. Hän oli yleen hyvä ristikansu, hyvä sydämellinen. Hän meille ainut sanoi, hän meitä ei koskenut niin yhtel sormel. Ot kasvatte artelin lastu, no kun hän ketä tahtoi, vitsasalli vai miltä ei. Vai sana, hän ainut meille sanoi, lastu ei pie pergua, neuvontaa pitää lastu kasvattua. Kasvoimme hyvässä perheessä ja minun jäädi yleen hyvät mustokset lapsessu. Kuin me kasvoimme tai nuoressu, me kasvoimme hyvin. Meillä oli hyvä perhe.
Minä 8. klassan lopin, niin minä lähtin Petroskoon medučilišä. No vot. Minä kun sinne ensi päivän jo tulin, minun jo rodi hatkal kodi. Tai minun oli jo, oi, kui minä tänne jään. Tai minä, no minulla ei täytynyt yhtä ballua. Siitä oli konkurssu 5 henkiä, äi oli. Tai minulla yhtä ballaa sitten, tai minä hyvässä mielessä kodi. Tai lähtin 9. klassa. Ja sitten kun lopin sen, se rodi sitä vallita, kunne lähti. A tuotto minulle sanoi, Valja, mene vai sanoa buhalteriksi. Katso sohuza sanoa meille, minä olen buhalteri, vai istuta sanoa kabinetasessa. Bumaa konkeda. No ja lähtiin, ja minun matematiikka hyvin meni. Hyvin lopin tehnikumaan. Tehnikumaan minun työtti kuitirin sohuza. Siinä oli minä praktiikalla, tai siinä minulla työtti jäljessä praktiikkoa ja sinne kutsu ruodoa sinne kuitisen sohdaa. Ja siellä ruovoin kun en miehellä mennyt. Miehellä menin, sitten tulin Hanukseen. Koko ajan buhalterin ruovoin. Ruovoin minä fabrikalla, sportin ympärillä. Asutti, siellä oli brigado, asutti bandbidon raketkoi. Oi, siellä minä ylen hyvin ruodannut ringa. Fabrikku salvattiin. Zavoditti ennen 90 vuodet ja fabrikku salvatti ja pidi lähtien järjestä. Sitten minä kodvarsin ruovoin glavnon buhalterin vetstanssiel, ja sitten meres. Vielä ruovoin kioskaski, gazetta myin, kodvarsin poissa 3 vuotta. Ja nykyään jo 2 vuotta radio kirjastossa. Mitä voit vuotta sitten? Tuli ja sai, mitä voi tahtoisi, kuinka voi tahtoisi, että nähtää elää ja niille. Ylen pieni palku maksetaan. Hyö ruotaa korjat, vuosi ruotaa, lähtietää levo. Sitten pitää ajua rajan tuokse, manjoidu kerätä. Kuiesi ostua soba, libo mitä tahto itsel. A pitäis kun ruotaa risti kanzu, anna hänel täydyis hoit syömisedä, sobahda, jallatjuda, hoit elos paikas maksua. Ani kuin mittuiset tarifat, katso suuret, a dingua ei täyvy. Вот sen tähi nuoret miehel mennä, naija, kodvain elitä, jygei, siderota, lapset jäjä, muamatta, libo tuotattaa. Вот se minun ylenäjälle ei miellytä. Hän ei voi miettiä edespäin niin elostu. Вот elä on tänä päivä. No hyvä, tänä päivä projii päivä. Ylen on pienet palkat meille. Хоть и тоже злино, minä katson meidän rodinat elitä Piiteris, Dakar, Siolla, hyvät palkat. En tiedä kui. Muita kuin moja se ruovos ruota, no heillä on palkat hyvät siihen suoja, a meillä on ylen pienet. Ja minulla on siellä nuori suo. On erähil, konieksno, kedolla moja se oma bisnes saavatti, liba mitä tahto. A vet, pitää hei ruoda jo, käyvi kodiloida, školida, bolničoida, joka siia, mut hoit kirjastosta se žena, että ruota ylen pienet on palkat. No sanotaan, että tuli aikon lapsis. Mut lapset niinku ollaanko toisenmoiset viittomat oltiin sanomaan teidän lapsesajan. Oi Ylen, minä katsoin kun mittuinen minä olin ja mittuinen minun on niinku vunukkaan ensimmäisen klassan lähti. Me olimme Ylen hiljaiset ja varatut, ja niinku lapset raviet. Onko se hyvä? Hyvä on. Se on hyvä. Tää helokse, se on hyvä. Se on hyvä. Tässä elokseessa hillä želeet niin elä. Pidä maltua pyöriäksi ja sanoa. Elos vaihtuu, tai ristikansu vaihtuu. Potomusta elos vaihtaa ristikansan. Pidä löydä, kun olis syvämmel se kallis ruodo. Da, kun se nostas ilon, da hyvän mielen antas ristikansal, sinä voit käydä. Siihen ruodoon, asua sitä ruodoon, kuda on sinun mieltä myöten.